Oletko sitä mieltä, että paperin tuotannon lisääminen vähentää puiden määrää? Mietipä uudestaan. Kysymys on siinä, mitä uskot tietäväsi paperista ja puista. Ehkä et tiedä tarpeeksi. Sinulle on varmaankin aina opetettu, että paperin tuotannon lisääminen vähentää puiden määrää. Onhan se niin, että paperin valmistukseen tarvitaan puita. Mutta tiedätkö mitä? Itse asiassa se ei välttämättä vähennä puiden määrää. Katsopa esimerkiksi meitä. Ehkä et tiedä, että Portugalista on tullut varsin merkittävä korkealaatuisten paperituotteiden valmistaja, ja kuitenkin metsiemme määrä on kasvanut yli 60% viimeisen noin 100 vuoden aikana. Miten? Annapa kun selitämme. Ihmiset tarvitsevat paperituotteita. Siksi aloimme valmistaa niitä. Korkealaatuisia, monipuolisia, innovatiivisia, kestävää kehitystä tukevia paperituotteita. Mitä paremmin ihmiset nämä tuotteet tunsivat, sitä enemmän he niitä käyttivät. Ja mitä enemmän paperia ihmiset käyttivät, sitä enemmän meidän oli sitä valmistettava. Toisin sanoen, mitä enemmän puita käytimme, sitä enemmän puita tarvitsimme. Emme siis tyytyneet vain istuttamaan uusia puita kaatamiemme tilalle, silloin kun luontainen uudistaminen ei tullut kyseeseen, vaan istutimme aina enemmän puita kuin kaadoimme. Harkitse asiaa, kun seuraavan kerran aiot ostaa paperia, jota yleensä käytät. Jos pidät huolen siitä, että käytät portugalilaista paperia, niin me puolestamme pidämme huolen siitä, että se todella johtaa puiden määrän kasvuun. Portugalilainen paperi. Enemmän metsiä, parempi tulevaisuus.